Oho! Lipas siihen. Kyllä. Slava natsi. Merkolomaan. Tältä puolelta maasta kanssa. Ykköshousut menee sotkuun. No. Tuossa Pesola hotellilla niin mahtava juttu, meikäläinenkin pääsee koeampumaan tätä hienoa Kalasnikovia, niin Gotowi? toi Won. ollaan Sasan kanssa
ampumaradalla. Kerrotko vähän, mikä on se kyseessä ja mitä osia siinä on kiinni ja mikä tarkoitus niillä on ja mistä ne on tehty? Mitä tähän aluksi kannattaa sanoa, niin Ukrainan sodassa on nähty paljon näitä AK-muokkauksia, että se on niinku iso trendi muokata sitä AK:ta. Jotkut osat on hyviä, jotkut on tosi huonoja, jotkut on käytännöllisiä, niin oikeasti niitä tarvii pyssyä, mutta mä tykkäisin muokata aseen silleen, että mulla on mahdollisimman pitkä ote tossa, koska mä oon pitkä kundi. Mä ammun kaikista vakaimmilleen, kun mun käsi on pitkällä ja se suojaa jopa vähän naamaa. Sen takia mä oon ostanut tuohon Krikin etupalan. Krikin etupala, otetaan tosta ne puuosat pois ja laitetaan se siihen, niin mä saan otettua pitkältä asetta kiinni tai sitten keskimatkasta. Mä oon ostanut tähän fingerstopperin, eli yleensä missä mä pidän mun etusormea on joko tossa tai sit mä menen kauas tosta, otan sen kauko-otteen ja mä saan pidettyä pikkurilliä siinä, jolloin mä saan vedettyä sen jousipyssyliikkeen tohon mun vartaloon. Tää on Aimpointin M5. Ihan tosi hyvä, aika korkee, mutta nyt kun ei oo muuta saatavilla, niin käyttäisin niitä mieluummin matalaa. Mutta tää on tosi hyvä tähtäin. Tässä sivukiskopala. Kraken on valmistanut tän. Ja Kraken on antanut sen mulle lahjana. Yleensä nämä sivukiskot, jotka tulee AK:seen, laitetaan tuohon liipasinkoneistoon noilla ruuveilla kiinni. Tää malli on tosiaan tuossa kahvassa kiinni, joka tekee siitä aika spessun. Okei, onko se niinku parempi sitten kun se... Ei tarvitse irrottaa sitä koneistoa välttämättä. Se ottaa tosta noin vaan ton kahvan pois ja tää sivukisko kiinni. Ei tarvi minkäännäköistä mekaanista käsittelytaitoa, että pystyy ostamaan tän palan. Joo. Sitten mulla on Fab Defensen pistol grippi. Ihan hyvä. Se nyt on olilla laitettava siihen vaan, että saa sen puukahvan pois, sen bakeliitin tosta pois. Niin. Mitä vikaa bakeliitissa on? No en mä tiedä, se tuntuu vähän hassulta kädessä. On se aika neukun näköinen. On. Mulla on tässä tää perä, niin tää on Fab Defensen niinku rekyylin vaimentaja perä. Saattaa näyttää aika oudolta tähän alkuunsa tämmönen tyyny rakennettu hiiren siitä geelimatosta tuohon mun poskelle. Minkä takia mulla on tää tässä on se, että kun mä vetäsen olkapäältä, kun mä slaissaan piirakkaa, niin mun on helpompi työntää se ja vakauttaa mun poske siihen niin, ettei mun pää tuu ulkopuolelle. Mulla on ongelma se, että mä usein liippaan näin normiaseiden kanssa. Niin tää antaa mulle sen, älä laita päätä ulkopuolelle. Ja sitten tosiaan CQV-tekniikoissa ihan sika hyvä, että sulla on enemmän tyynyä oikeastaan tossa sun naama-eessä. Ja tässä se tulee varsinkin esiin, että hei, tässä sitä päätä ei voi, koska tosi monen ihmiset päällä lähtee kurkkaavat luonnollisesti näin. Niin nyt jos mulla on tässä näin, niin mähän on koko ajan sen tyyny takana. Kuvaatko tosta edestä sitä? Se oikeesti tulee ensin piippua ja sit vasta pää. Juuri näin. Ja mulla on korkea tähtäin, joten tää on pitänyt saada korottua silleen, että mä näen ton punaisen pisteen ollenkaan. Joten tosta kun mä ammun, poski pysyy siinä aika hyvin lepäämässä. Koko kroppa liikkuu. Jotkut sanoo, että tää periklaad on tällä vaikea, mutta mun mielestä tää on ihan normaali. Mä saan päällä tuettua kans sitä asetta, mikä on tosi hyvä. Näissä AK-malleissa kato ei yleensä saa. Mitä enemmän tukipisteitä sulla siihen aseeseen, niin mun mielestä vakaa voittaa pidettyä. Sen takia mä oon muotoinut tän pyssyn tän näköiseksi. Ja onhan se aika helvetin formi. Onhan joo, tohon kun saisi johonkin karvat ympärille, niin täydellinen kumppani. Siis ei tarvi muuta kuin karvanopat enää. On velcrokarvat ja kaikki muut. Onko tullut, siis paljon sä oot ampunut tolla? No, tuhansia laukauksia. Niin rintamalla kuin siviilissäkin. Että tää on kyllä ihan meikäläisen ase. Sait ihan niinku perus AK:n. Tää on ihan perus AK ja nää osat on, Oletko itse modannut sitä? nää osat on täällä suunnilleen Krikin etukahva, ukrainalaista laatua. Ainut miinuspuoli siinä, että se heiluu vähän. Sen takia mä käytän tätä nipparisysteemiä. Sehän saisi joku oikein helvetin näppärä jätkä, saisi se hitsattua tuolta sisältä niinku tosta kohtaa, missä on luketuspala. Se on 300 €. 300 € on perä, 50 on kahva. Tää on
armoton, kun se on tehty käsityönä Krasinassa. Mitähän se olisi? Ei sitä voi arvollisesti mitata. Ei sitä voi arvollisesti mitata. Pari hunttia ja sitten tähtäin on tosiaan tonnin luokkaa. Eli niinku sanotaan, että jos runko olisi täällä Ukrainassa, niin Tukku hinta 120 taalaa. 120 taalaa ja laitat siihen niinku 10 AK:ta lisää, niin sit saat tällaisen. Että ainut pikku vika tässä pyssyssä on, että viipasin koneistossa joku pikku häikkä. Et siinä on mennyt todennäköisesti vähän liikaa ja se on tosi vaikea poistattaa. Mulla ei mene niinku aseen mekaanisia käsittelytaitoja tuolta sisältä, niin antaa se mieluummin hoitaa joku ammattilainen. Et aina kun aseeseen tulee sisälle joku häikkä, niin anna ammattilaisen hoitaa se. Se on niin paljon semmosia herkkiä jousia ja varsinkin kun se on niinku automaattia. Kerros vähän mitä nyt tehdään kohta tässä. Nyt tehdään vähän tämmönen mielettömän näköinen ampumaharjoittelu, mutta vedetään se nyt silleen, miten ne ukrainalaiset haluaa tässä. Eli mikä se harjoittelun tarkoitus on? Harjoittelun tarkoitus on, että tulee häiriö, sen jälkeen siirrytään taka-alalle ja jäädään katsomaan sektoria siinä takana. Okei. Exclusively handmade. Vedetäänkö me silleen, mitä sä näytit mulle Kirillin pihalla? Piippu alas, toisen taakse, rää kattoo sektori. Sillä on väliä, onko se ylhäällä vai alhaalla, kunhan ei oo sektorilla. Kyllä, se menee hyvin. Kerran vaan mitä kummasti tekee. Запобіжник не ставимо. Запобіжник in your brain. Don't use in your brain. Я розвідую. Aivovarmistus. On siellä se valmiina. Okei, liikkeessä. Luota kiinni. Luota! Häiriö! Valmis! Jatketaan, jatketaan. Otaan! Häiriö! Otaan! Tuot! Ota! Häiriö! Valmis! Loppu! How did we train for situations? We train with very loud on here. So when we look at the corners, from far corners, we try to cut it as little as possible. So not here, as little as possible. And bez optika.
So just look at your pipe. Maybe even so, maybe so. But try to get your head out of it. Try to keep your gun as much possible as you can here. Maybe we show. Maybe I show. Yeah. Please show us. Okay. Where do we start? Me hyppäät vaan sinne monttuun ja... No, hypätään monttuun sitten yksin. Sä voit kuulemma ampuakin jos haluat. Not here, but close to the back wall, because you're never going in alone. You always have somebody here with you. A plus odna, a plus dva. So always here. Maybe somebody can take the upper sector. But here, you gotta work with the gun. Like so. If you don't see it, don't put your head there. This kind of corner is a fucking hard corner. So maybe even take... See? When your weapon is like this, it's pohui. Right? You cannot really operate without coming so zbroja away. Maybe you gotta press it so. Slowly, slowly. No rush need to go in there. There's no rush. If you start to rush, if you try to go rushing, you die. I'll take it slow. So, why would you go from here when you don't see anything? Why couldn't you go here? Here. Under corner would be, if we had a straight corner, we move from. What's the point? You lose a lot of sector from here. If you go here, you gain this much, visualna. If you're here and try to do this, no visualna. The degrees go up when you go here, right? And from here, maybe work. Look at the line. Everything you haven't seen is not chista, no leg, no arm, no head. So, when you scan the area, slice the pie. Up, down. Go to the wall. Try to get maximal degrees. Before going in there. And now I can see almost half of it. When I'm sitting here, I can see only the little corner. That's why Somali is never good. You don't know who's there. Maybe there is a friend that is wounded. Right? You shoot your friend. So, maximal distance coverage with another wall. How about from here? How would we move from here? How would you move? 1 second. Стас, как бы вы вот этот угол отработали Покажи, бы? як ти в угол отрабатував. Please be the first man and show me. Покажи, як ти отрабатував би цей угол. Ну, исходя із того, що він вже розказав, Ні, сам показуй, як ти його будеш отрабатувати. як би ти зробив? Да. Ну так як... Бем-бем. Бем-бем. Магазин пустий? Бем-бем. Ось, на магазин. Close. Always to the maximal closeness to the friend. You are here, and you keep it here. Contact inside. Other one is down. In a hard corner, you can't really see what's happening there. Anybody can throw a grenade from there. Maximal coverage. He says чисто, Я ніхуя не понял. very cloud, maybe. Что один внизу, другой наверху. Он контролирует, что если кто-то контролирует, гранату чтобы гранату пытается не забросили, кинуть, никто не он подошел его сзади. стреляет, как бы, если кто-то пытается. А ты как снизу контролируешь. Kommunikaatsia. Я беру лево, я беру право. Kommunikaatsia. Yes. Важно общаться между собой.
It's the most important. Always say what corner you're taking when you're working as a pair. Когда ты работаешь в паре, надо говорить, какой угол ты право, лево берешь. Ну, чтобы знал, если ты Да, берешь я лево, понял, он я берет понял. право. You don't go without saying to me, I'll go. Не двигаешься, прежде чем говоришь, что все. Even if you stop, or something. If you tap me on the leg, hey, let's go. We go. Because a lot of time when we're working with mixed units with different motivation levels, Ты там просто часто идет смешанная команда, люди не полностью как бы сработались еще, не понимают. ориентируются, Да, и Поэтому по касанию ты коснулся и сказал, я пошел. there's a dangerous amateur that is unpredictable and he can run there and you lose your corner, so that's why you lose your кто-то life. может просто, ну, ступить, выбежать сюда и просто угол этот потеряем, если он не будет знать заранее, что Ну, ты пошел Что вперед. он контролирует, что я. Communication brings us to basic level. Я иду, я краю. Я бачу лево, я бачу право. Simple. Так? Yes. Okay. Ти зрозуміло. And we would go work the corners. Інтернаціональна. Ага, now проблема. Ти комунікація моя. Я не розумів. Що? Інтернаціональна дружні. Давай йдем, йдем. Ага, чиста зброя. So, Правый угол держу. Бэм, бэм. я беру лево. Правый, бэм-бэм. Ага. Идем. Добре. Переклад, переклад, переклад. Идем. Так. Дальний правый. Ага. Бэм-бэм. Бэм-бэм. Идем. Contact with hand. Есть, есть. Contact with hand. Keep him close. So now, what we gonna do from here? Правый, дальний. Бэм-бэм. Что ты бачиш? Чисто. Чисто? Да. Бліндаж бігить. Нет. Що ти бачиш? Окончание окопа. Ага.